Kiitoksia ja oikein paljon tervetuloa munkin puolestani ja hyvää huomenta. Mä olen tosiaan Sari Ahonen ja toimin Turun kaupungilla vanhus- ja vammaispalvelujen palvelualueen johtajana. Tässä kysyttiin jo, että ketkä on Turusta. Nyt mä kysyisin, että ketkä ei ole Varsinais-Suomesta. Muutama vaan, hyvä. Tai no, en tiedä onko hyvä. Näin niin kuin Turun näkökulmasta erittäin hyvä asia. Mutta tämän vuoden seminaarin teemana tosiaan on osallisuuden lisääminen. Ja tämähän on asia, joka meille kaikilla varmaan on tavoitteena ja löytyy melkein joka kunnan strategiasta tai ainakin palvelulupauksista. Me kerrotaan, että tätä me tavoitellaan. Me ei millään tavalla pystytä tätä seuraamaan eikä mittaamaan. Me ollaan perinteisesti totuttu seuraamaan omasta palvelutuotannosta lähinnä asiakasmääriä, asiakkaiden toimintakykyä ja sitä, että minkä verran meillä asiakkaita jatkossa tulee olemaan. Me ei juurikaan olla seurattu sitä, mitä me tehdään asiakkaiden kanssa. Me ei tiedetä, minkälainen on meidän hoitotyön laatu. Mitä me tehdään sen eteen, että asiakkaat pystyvät osallistumaan. Asiakkailla on mahdollisuus tuoda esiin ne omat tarpeensa ja omat ajatuksensa. RAI-järjestelmä on meillä mahdollistanut monen tämmöisen asian seuraamisen, ja meillä on myöskin nämä asiat viety ihan strategiseen päätöksentekoon ja myös meidän seurantajärjestelmiin. Ja tämä on asia, joka myös mahdollistaa meidän palvelujärjestelmän kehittämisen ja laadun kehittämisen tähän suuntaan. Meillä täällä Varsinais-Suomessa on käynnissä yhteinen palveluohjauksen kehittämishanke. Ja siinä me lähdetään siitä, että me jatkossa seurataan ihan yhteisillä kriteereillä ja yhteisillä tavoitteilla näitä asioita. Kompassihankkeessa lähtökohtana on se, että meillä on Varsinais-Suomessa kattavasti RAI-järjestelmä käytössä. Meidän palvelujen kriteerit tulee määrittymään sitä kautta. Me tullaan seuraamaan palvelutuotantoa sitä kautta ja toivotaan tosiaan, että käyttöönotot etenee Varsinais-Suomessa niin kuin on suunniteltu. Mä en oikeastaan varmaan tämän enempää. Mä toivotan teille kaikille oikein innostavaa ja inspiroivaa ja keskustelevaa päivää ja tervetuloa Turkuun. Kiitos.